Porista tällä kertaa kämpiltä. Ei mulla mitään sen kummempaa asiaa ollut. Tai oli mulla pieni asia, tai mä tein aikaisemmin tuossa äsken, kun mä olin tuolla kotikylällä pienen videon, mutta mä en ole sitä vielä laittanut, tai enkä laitakaan nettiin, kun siihen tuli tavallaan vastaus siihen ongelmaan, että kun mä käyn viisumia teettämässä Laosissa, niin sitten mä saan sieltä 90 päivää non-immigrant perheperusteilla, ja sitten se aika alkaa loppuun, niin mä menen Koratin immigraatioon, niin siihen tulee 60 päivää jatkoaikaa perheperusteilla. Ja viimeksi kun mä menin sinne, siinä oli semmoinen uuden näköinen jätkä, tai siis tosi nuoren näköinen ainakin, en mä sitä koskaan aikaisemmin siellä ole nähnytkään, niin sanoi, että nyt ei voida tehdä tällaista, kun tässä ei näy tätä pojan nimeä siinä talokirjaotteessa. Ja sitten mä menin jo sinne tien varteen odottelemaan bussia, että mä tuun sitten myöhemmin, ja mä ajattelin, että ei hemmetti, ei tää tällainen voi mennä, että mä menen sinne takaisin eri virkailijalle, ja sitten se onnistui. Ja tosiaan sitten äsken niin ton isoäidin kanssa juttelin, että ne sanoi, että sitä pojan nimeä ei näy siinä talokirjaotteessa, mutta se sanoi, että näkyy, ja sitten, mutta mä olin ottanut kopion vaan siitä kohdasta sitä talokirjaotetta, missä on vaan sen isoäidin nimi, niin kuin, että mä oon ottanut sitä sivua, missä on ton pojan nimi ilmoitettu, ja se oli niin simppeli, en mä tommostakaan tajunnut, että näin sitä niin, en tiedä mitä mulla on mielessä, kun mä niitä valokopioita oon ottanut, kun mä oon sinne lähtenyt. Pientä skarppausta nyt tarvis olla, moro!